Eli sitten tullaan tähän seuraavaan vaiheeseen, eli joku ottaa yhteyttä sinuun kosteikkosuunnittelijana ja liian monta kertaa se kysymys on tämmöinen, että minulla olisi tällainen joutomaa ja mietin, että saisiko tänne kosteikon rakennettua ja kuvamateriaali saattaa olla tämän näköistä, että miten sitten tästä lähteä liikkeelle, niin no totta kai ensimmäiseksi kannattaa keskustella puhelimessa vähän tarkemmin, että missä se on ja minkä tyyppinen kohde se on. Ja mutta sitten aloitetaan sillä, että katsellaan vähän kartalta, että millainen kohde olisi kyseessä. Ja karttatarkastelun tavoite on saada semmoinen niin kuin yleiskuva siitä, että mitä siellä nyt on meneillään, mitä siellä on ehkä historiassa ollut ja millaisia mahdollisuuksia siellä olisi kosteikolle. Ja kartoissa semmoinen niin kuin huomio tässä vaiheessa jo, että kartat on aina enemmän ja vähemmän oikein, että esimerkiksi kosteikot ei välttämättä näy kartalla. Se päivittyy pikkuhiljaa uusien ilmakuvien perusteella ja sitten miten maanmittauslaitos ehtii päivittää karttoja. Ja tuossa nyt ei ole jostain syystä linkkiä, mutta hyvin näppärä väline tähän karttatarkasteluun on maanmittauslaitoksen paikkatietoikkuna. Siitä on linkki siellä jossain vähän myöhemmin kyllä, mutta se on semmoinen, mistä löytyy tosi kattavasti tietoa ja se on helppokäyttöinen ja sen kun kerran opettelee, niin sen kanssa pärjää aina. Ja ensimmäiseksi kannattaa aina tarkastella se, että vastaako peruskartta ja ilmakuva toisiaan. Kaikki ojat ei näy aina kartoilla, kaikki tiet ei näy kartoilla, rakenteet ei näy kartalla, vettä voi olla odottamattomissa paikoissa. Kiinteistörajat menee suurin piirtein oikein, että se on semmoinen rajapintataso, mikä päivittyy hyvin, mutta se, että onko joku oja esimerkiksi kiinteistörajan tällä puolella vai tuolla puolella. Ja tässä nyt yhtenä esimerkkinä, miten paljon kartta saattaa hämätä, on se, että tässähän näyttäisi olevan pelto, mutta sitten kun vaihdetaan ilmakuvalle, niin kas kummaa siellä onkin kosteikko. Eli kartat päivittyy hitaasti. Ja kun karttatarkastelua tehdään, niin palataan niihin 3 keskeiseen kysymykseen kosteikolla. On se, että mistä vesi on saatavissa, miten se vesi saadaan pysymään jollain tietyllä alueella ja minne se vesi saadaan hallitusti poistettua sieltä kosteikolta. Eli ne on ne 3 ihan keskeistä kysymystä, mitä tarkastellaan. No tässä on nyt sitten linkki sinne paikkatietoikkunaan ja se näyttää suurin piirtein täältä, eli siinä on keskellä on tuo karttaselain, missä on zoomausnappulat, saa myös hiiren rullalla zoomattua. Jos on paikannusmahdollisuus, niin saa paikannettua itsensä jonnekin kartalle. Sieltä saa nappulasta koordinaatit ulos eri koordinaattijärjestelmissä. Voi määrittää, että onko pohjoinen ylös vai alaspäin. Alhaalla on pikanäppäimet siihen, että voidaan käyttää maastokarttaa, ilmakuvaa, taustakarttaa tai selkokarttaa. Ja sitten vasemmassa palkissa on sitten toiminnot ja siellä keskeisimmät on varmasti tämä karttatasot nappula, mistä sitten saadaan laitettua kartalle haluttuja tietoja, että esimerkiksi just kiinteistöjaotukset, kiinteistötunnuksia, peltolohkorekisterin tietoja, osoitteita, historiallisia ilmakuvia ja sitten on näitä muita nappuloita täällä alempana. Mä muistaakseni palaan niihin myöhemmin, mutta siellä on mittaustyökaluja ja jakotyökaluja, piirtotyökaluja. Mutta tämä on helppokäyttöinen ja tosi monipuolinen. On myös muutama muu semmoinen karttapalvelu, mitä mä ainakin itse hyödynnän paljon. Ja tässä niin kuin hyvänä puolena on se, että tämä on avointa dataa, eli tämä ei ole maksullinen missään muotoa. Karttatarkastelu voi olla fiksua aloittaa historiallisista ilmakuvista, jossa nähdään, että mitä siellä alueella on aikaisemmin ollut. Onko se ollut suota, onko se ollut järvi, milloin se on kuivattu, mitä sille on tehty, onko se ollut viljelyksessä koskaan tai
miten pitkään. Se löytyy karttatasona tuolta, sieltä avautuu sitten tämmöinen aikajana, mistä sitten klikkailemalla saa noiden pallojen kohdalta ilmakuvat, ja tyypillisesti kaikkialta Suomesta niin löytyy 40-50-luvun kuvia. Vanhimmat taitaa olla vuodelta 1931, niitä oli muistaakseni Oulusta ja Rovaniemeltä ja Helsingistä vissiin. Mutta näistä niin kuin pystyy vähän hakemaan sitä, että onko siellä ollut aikaisemmin vettä, meneekö siellä joku vanha jokiuoma, mikä on perattu ja suoristettu, ja missä vanhan vesialueen vesiraja menee, mitä muita toimenpiteitä siellä on mahdollisesti tehty, niin tämmöisiä saa haarukoitua noilla historiallisilla ilmakuvilla. Ja tässä esimerkiksi, en nyt suoraan sanottuna muista, että mistä päin Suomea tämä kuva on, tämä on pieni Liitonjärvi tuolta Keski-Suomesta, niin siinä nähdään, että 52 niin siellä on ollut vettä, ja maanomistajan mukaan niin se on ollut seudun paras lintujärvi silloin, ja nyt sitten 22 niin vettä ei ole ollenkaan, että se on kuivattu sieltä ja ohjattu vedet menemään toista reittiä, niin siellä ei ole siis vettä ollenkaan. Tässä sitten Pääjärvi Kauhavalla, niin siinä on sitten vähän kysytty näiden ilmakuvien avulla, että miten paljon vesialue on pienentynyt, ja nähdään, että onhan se pienentynyt aika paljon, että tuossa alkuperäisessä 48 kuvassa niin siinä on 20 hehtaaria vettä, ja nyt sitten ennen kunnostuksia niin Pääjärvessä oli 8 hehtaaria avovettä. Nyttemmin se on sitten penkattu tuosta ympäri, ja siellä on semmoinen, olikohan se 40 hehtaaria avovettä suurin piirtein. No sitten mitä muita työkaluja tuolta hyödyllisiä, niin on maastoprofiili ja rinnevarjoste. Eli nämä on semmoisia, missä sitten paikkatietoikkuna hyödyntää Maanmittauslaitoksen 2x2 korkeusmallia, mikä tulee laserkeilausaineistosta, ja sen tarkkuus on pääasiassa plus-minus 30 senttiä, ja keilausaineistossa on puoli pistettä neliömetrillä, eli jokaiseen pikseliin tulee noin 2 keilauspistettä, että se on aika hyvä. On niin kuin miinuspuolena on se, että jos on korkeata kasvillisuutta, niin sit voi olla aika laajakin alueita, missä ei ole yhtään maahan osuvaa pistettä, jolloin sitten tulee virhettä niihin korkeusaineistoihin. Mutta nämä on aika hyvin paikkaansa pitäviä. Toki sitten maastokatselmuksella pitää tarkistaa, että miten hyvin ne oikeasti pitää paikkansa. Palataan siihen vähän myöhemmin. Mutta rinnevarjosteessa näkyy esimerkiksi se, että nuo ojathan ei näy peruskartassa, niin nyt nähdään, että sarkaojat on aika syviä tuossa kyseisellä kohteella. Rinnevarjosteen sen läpinäkyvyyttä voi tuommoisella sliderilla tuolla muuttaa, jolloin sitten voidaan käyttää joko niin, että se rinnevarjoste paistaa sieltä kokonaan läpi, tai silleen, että se on päällekkäin ton peruskartan kanssa. Joskus rinnevarjoste paljastaa, että ojat meneekin poikittain nähden siihen, mitä on karttaan piirretty. Itse asiassa tässäkin näkyy tuolla alue, missä karttaan ei ole piirretty ojia, mutta missä on selkeästi metsäojia tuolla kaiveltu. Tässä on sitten yksi esimerkki siitä, että miten tätä rinnevarjostetta voi käyttää. Että tämä on vähän sekava karttakuva. Tietysti niin kuin joku pystyy ehkä hahmottamaan, että okei, tässä keskellä nyt saattaisi olla vähän tämmöistä tasaisempaa. Voisiko tässä olla kosteikon paikka, ja sitten kun laitetaan rinnevarjoste, niin nähdään, että tässä nyt on itse asiassa aika selväpiirteinen tasanne tässä näin, että voisiko siinä olla kosteikon paikka esimerkiksi. Tämä on niin kuin yksi esimerkki, mutta tässä nyt tietysti sitten se oja just erottuu tuolta noin, mikä sitten taas tässä kartalla niin näkyy aika selvästikin, mikä sitten on helpommin käytettävissä. Maastoprofiilityökalu, niin se on täällä vasemmassa palkissa paikkatietoikkunassa toi tommonen, mä en nyt oikein tiedä miten kuvaisi
nappulaa, mutta toi tommonen monikulmio, missä on katkoviiva keskellä. Ja sen avulla piirretään viiva tai jana tai sitten voi piirtää kliksutella useampia pisteitä sinne, minkä kautta se viiva kulkee. Ja sitten se kertoo tässä tämmöisessä kaaviossa, että kuinka paljon ja miten jyrkästi se laskee. Että tuosta esimerkiksi nähdään, että täältä pellon kulmasta, kun lähdetään liikkeelle, niin aika jyrkästi tippuu tuossa ensimmäisen 150 metrin matkalla suunnilleen 2 metriä, mutta sitten sen jälkeen seuraavan muutaman 100 metrin matkalla, niin ei nyt enää niin kuin metriäkään välttämättä, niin tässähän on aivan erinomainen kosteikon paikka silleen, että se maasto laskee hyvin tasaisesti. Ja tämä tietysti on niin kuin yksi suora tässä näin, että näitä kannattaa sitten aina kliksutella hieman enemmän kuin mitä käyttää. Nämä korkeuslukemat, mitä tässä on, niin nämä on kaikki N2000 korkeusjärjestelmän mukaisia korkoja, eli meillä on, niistäkin mulla taisi olla dia tuossa myöhemmin, mutta meillä on siis käytössä tällä hetkellä peruskartta on TM35 Fin koordinaatistossa ja sitten korkeudet on N2000 järjestelmässä, että ne kun muistaa mainita jossain suunnitelman yhteydessä, niin pääsee pitkälle, niin silloin ne, jotka suunnitelmaa lukee, niin tietää tarkalleen, että mitä tarkoitetaan. Joo. Pieni pintaraapasu GIS-asioista, näistä tulee vähän enemmän tuolla myöhemmin, ja mä nyt en tässä tämän päivän aikana kauhean syvälle pääse GISiin, mutta siis paikkatieto-osaaminen on ihan keskeinen asia kosteikkosuunnittelijalle ja kannattaa opetella, jos ei vielä ole hallussa. Esimerkiksi QGIS on ilmainen ohjelmisto, mikä on hyvin helppokäyttöinen ja siihen on erittäin hyvät koulutusmateriaalit QGISin kotisivuilla, että siellä on ilmainen tämmöinen niin kuin koulutuspaketti, missä olikohan siinä 16 luentoa tai semmoista niin kuin harjoituksia ja tehtäväpakettia ja sen avulla pääsee helposti kiinni siihen, että miten paikkatieto ja GIS-asiat toimii, niin suosittelen lämpimästi. Ja jotta GISillä näillä ohjelmistoilla pystyy tekemään mitään, niin tarvitaan aineistoa ja sitä saa helpoiten maanmittauslaitokselta tuolta kansalaisen karttapaikasta. Sieltä tässä nyt puhun tuosta korkomallista, mitä mä käytän itse kaikista eniten. Sieltä saa kaikenlaista muutakin aineistoa, mutta miten mä suunnittelen kosteikoita on se, että lataan ton korkeusmallin ja sitten värjään sen luokittain, niin teen semmoisen niin kuin korkokartan joko 10, 25 tai 50 sentin värjäyksillä. Ja se paljastaa sieltä korkeusvaihtelut ja auttaa hahmottamaan sitten, että mihin ne rakenteet kannattaa sijoitella. Ja se korkokartta on hyvä ottaa sitten myös maastoon mukaan, niin sieltä pystyy sitten katsomaan, että okei, nyt minä seison tämän kumpareen päällä, se näkyy tässä korkokartassa näin, ja tiedetään silloin, että okei, ainakin siltä osin se pitää paikkansa, ja sitten voi tehdä tarkistusmittauksia. Ja miten täältä maanmittauslaitoksen karttapaikasta ne aineistot saa ladattua, on se, että tuolta oikeasta laidasta, jos ei ole suoraan näkyvillä tämmöinen lista, niin siellä on pieni väkänen sinisessä palkissa, niin siitä saa auki tämän listan. Sieltä painetaan lataa paikkatietoaineistoja, josta aukeaa sitten lista kaikista aineistoista, mitä sieltä on saatavissa. Ja me ollaan nyt tässä tapauksessa kiinnostuneita korkeusmallista. Painetaan siitä, jonka jälkeen sitten aukeaa tämän näköinen sivu sieltä. Ja kartalle silloin ilmestyy karttalehtien rajat tämmöisinä oransseina viivoina. Sieltä voi valita tuotteeksi korkeusmallin 2 metrin pikselikoolla tai 10 metrin pikselikoolla, mutta 10 metrin pikselikoko on liian karkea kosteikkosuunnitteluun. Tiedoston muoto QGIS lukee sekä geotiffia että toisena vaihtoehtona olevaa ASCII-gridia, mutta geotiffi on ehkä sitten nyt ei tarvii muuttaa, niin se on
niissä ei, merkittäviä eroja niissä ei ole, mutta mä olen käyttänyt tuota geotiffia. Sitten voidaan valita joko yksittäinen karttalehti tai useampia karttalehtiä, tai sitten voi piirtää oman alueen tuosta. Pitää valita sitten, että kumman ottaa, ja sitten kliksutella täältä karttanäkymästä se, että mitä aineistoa haluaa ladata, jonka jälkeen sitten vähän epäloogisesti lisätään ostoskoriin, vaikka nyt puhutaan vapaassa käytössä olevasta aineistosta, ja sitten sieltä täytetään yhteystiedot ja tulee sitten sähköpostiin latauslinkki, minkä kautta saa noin aineistot omalle tietokoneelleen, jonka jälkeen sitten voidaan luoda tämän näköinen kartta. Tämä esimerkiksi näkyy tuossa, oli esimerkkinä siinä aikaisemmin, oli tämä kohde, niin tässä nyt on sitten värjätty korkeudet 20 sentin välein, eli joka kerta kun väri muuttuu, niin korkeus nousee 20 senttiä, ja täällä on sitten selite ja mittakaavajana ja pohjoisnuoli tuolla noin kertomassa, että miten tässä ollaan, ja tämän avulla niin on sitten mahdollista esimerkiksi leikitellä sillä, että no, minä nostan veden vaikka tuonne 217,8 ja värjään kaikki sen alapuolella olevat luokat, esimerkiksi vaikka sinisellä, niin mä näen suoraan tästä kartasta, että okei, vesi rajautuu sitten tähän näin. Tai sitten maastossa me voidaan maanomistajan kanssa miettiä, että no okei, että vaihtoehto on se, että vesi nostetaan tuonne vihreiseen rajaan, mikä on se 218, tai sitten halutaan laajentaa kosteikkoa, niin olisiko se tuo keltainen sitten, että nostetaan vielä 20 senttiä ylemmäksi, niin vesi nousee tonne asti. Et tietysti tässä nyt sitten etenkin nämä alueet täällä ihan reunoilla, niin siellä saattaa olla, että vettä on 2 senttiä tai 1 sentti, että se kuuluu siihen luokkaan, mutta käytännössä sitten avovesi alkaa vasta täältä vähän alempaa. Et se on huomioitava siinä, miten tätä esittelee maanomistajalle, mutta tämä on aika semmoinen havainnollistava kartta. No, mitä sitten seuraavaksi, mitä tarpeellisia asioita on hyvä jo tässä vaiheessa tarkastella on se, että mistä vesi tulee, eli valuma-alue. Ja valuma-aluehan kertoo siis sen, että miltä alalta, teistä useammatkin oli tehnyt jotain niin valuma-aluetarkasteluita, varmaan niin kuin 3. jakovaiheen valuma-alueesta puhutaan, mutta tässä nyt sitten, jos me halutaan perustaa kosteikko tuohon soistumaan tuossa noin, niin meidän tarvitsee tietää, että mistä alueelta juuri tähän näin laskee vedet. Ja tämä on mitoitusta varten aivan välttämätön työvaihe, ja se kannattaa tehdä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, niin sitten tiedetään jo maastokatselmuksen aikaan, että puhutaanko me 10 hehtaarin valuma-alueesta, 100 hehtaarin valuma-alueesta vai 1000 hehtaarin valuma-alueesta. Ja aina kun tekee valuma-alueen määritystä, niin kannattaa mitata valmiiksi myös kaikkien peltojen ja vesistöjen pinta-alat, koska niitä kysytään jossain vaiheessa myöhemmin kuitenkin. Ja valuma-alue rajautuu korkeiden maastonkohtien perusteella, että mä tähän valitsin esimerkiksi tämmöisen kohteen, missä on hyvin selkeät nuo maaston muodot tuolla, niin käytännössä se voi joko tehdä käsin, kliksuttelemalla pinta-alan mittaustyökalulla maaston harjanteiden ja korkeiden kohtien myötä. Et tiedetään, että esimerkiksi tässä Kaakkovuorella, niin Kaakkovuoren huipulta katsottuna, niin länsireunalta vedet valuu länteenpäin, eli tänne niin kuin muualle, ja itäreunalta valuu tähän kosteikon alueelle. Tuossa jossain menee vedenjakaja, josta vesi valuukin tuonne luoteen suuntaan, ja luultavasti tienvarsiojaa pitkin tänne etelään tai pohjoiseen. Ja sitten täällä menee myös vedenjakajat omikseen. Tähän on myös olemassa hirveän hyvä työkalu, tai hirveän hyvä, siinä on omat rajoituksensa tuossa Metsäkeskuksen valuma-alueen määritystyökalussa. Se kannattaa aina kokeilla, että mitä tietoa se antaa, mutta siihen pitää aina suhtautua tietyllä varauksella, koska se saattaa esimerkiksi etenkin turvetuotantoalueilla, pelloilla, niin se saattaa antaa ihan mitä sattuu tuloksia. Sitten pitää vähän omaa ajattelua käyttää myös siinä, että miten se oikeasti menee. Ja myös noissa GIS-ohjelmissa on työkalut siihen, että voidaan määrittää valuma-alue
Ja se voi tulla kyseeseen esimerkiksi, jos tiedetään, että Maanmittauslaitos on drone-keilannut juuri, tai tehnyt on laserkeilauksen uudestaan ihan vasta, tai sitten jos on semmoinen alue, minne on tehty itse teetetty drone-laserkeilaus siitä maaston korkeuksista, niin sitten voidaan sen avulla ja tehdä, mutta niihin sitten pitää kaivaa netistä ne toimintaohjeet, että mitä tietoja se tarvitsee syötteeksi ja miten se toimii. Ja ne vaihtelee vähän ohjelmiston mukaan, että miten se toimii. Valuma-alueesta kannattaa laittaa muistiinpanoihin sitten, että joku semmoinen kuvaus, että onko se metsävaltaista, onko siellä ojitusta, onko siellä asutusta, peltoja, kuinka paljon, mikä on peltoprosentti, sitä kysytään esimerkiksi ei-tuotannollisen investointituen hakemuksessa. Ja sitten tämä valuma-alueen koko, niin sehän kertoo vähän siitä, että miten se vesi käyttäytyy sieltä. Nyrkkisääntönä on se, että pieneltä valuma-alueelta tulvapiikit on voimakkaita, mutta lyhyitä, ja sitten taas suurelta valuma-alueelta niin tulvapiikki on ehkä ei ole niin voimakas, mutta se on pitkäkestoisempi. Valuma-alueella olevat ojat lisää veden virtausnopeutta, ja sitten taas järvet, vesistöt, niin ne hidastaa veden liikettä ja mahdolliset kosteikot myös. Tässä on sitten se työkalu, mikä Metsäkeskuksella on. Et siellä kun se aukeaa, niin siellä näkyy tämmöinen uomaverkosto, mikä aika hyvin pitää paikkansa, mutta useimmiten jo tässä kohtaa näkee, että jos me tiedetään, että okei, no tässä kohtaa vesi oikeasti valuisikin tänne etelän suuntaan, niin sitten jos näyttää siltä, että aineistossa vesi valuu väärään suuntaan, niin tiedetään, että silloin tätä ei kannata käyttää. Tämä toimii niin, että tuolta valuma-alueen määritystyökalusta otetaan purkupiste tuolla valkoisella nappulalla ja se viedään johonkin tämän uomaverkoston uoman päälle. Ja vinkkinä se, että sitä ei kannata sijoittaa mihinkään risteyskohtaan. Siinä on tartuntaetäisyys on 5 metriä ja 1 pikseli on 2 metriä. Eli 2,5 pikseliä on se etäisyys, mitä se tulkitsee niin kuin tartuntaetäisyydeksi. Jos se on risteyskohdassa, niin se ei osaa päättää, että mitä uoman kohtaa se tulkitsee, jolloin tämä menee solmuun tämä laite. Ja tämä toisinaan epäonnistuu siinä laskennassa ihan muuten vaan, että saattaa olla, että täsmälleen samalla syötteellä niin se välillä antaa tuloksia ja välillä ei anna tulosta. Ja tässä tapauksessa mä sijoitan tämän purkupisteen siihen kohtaan, missä kosteikko loppuu, eli mistä se purkaa veden niin kuin ulos. Jos siellä olisi tilanne, että täältä sitten laitettaisikin pato vaikka tuohon noin, niin mä ottaisin silloin myös tämän niin kuin täältä tulevan valuma-alueen, että laittaisin tuohon toisen purkupisteen tänne. Voi laittaa useita ja pitääkin laittaa sitten, jos siellä on useita lähteitä, että mistä se vesi tulee, niin jokainen pitää sitten erikseen osavaluma-alueena tarkastella. Ja sitten kun se laskee, jos se onnistuu, niin silloin se antaa tämmöisen sinisen ääriviivan sille valuma-alueelle. Aikaisemmin tässä on ollut vinoviivoitus vielä päällä, mikä on ollut vähän selkeämpi, mutta kyllä tämänkin täältä erottaa, että se kertoo, että 13,6. Ja tässä itse asiassa tein nämä kuvat niin päin, että mä ensin määritin käsin sen valuma-alueen ja sitten vasta tein tällä näin ja yllättävän hyvin vastasi sitten, että ehkä niin kuin täällä jyrkänteen alla, että miten se vesi nyt oikeasti menee tuossa noin. Siitä voidaan olla jotain mieltä tai miten se sitten tästä kohdasta meneekö se sitten jo tuonne vedenjakajalle, mutta tämä on hyvä apu. Tämä ei ole missään nimessä oikea vastaus tai väärä vastaus, mutta tähän pitää suhtautua tietyllä varauksella aina. Sitten on monenlaisia taustatietoja, mitä suunnitelmassa edellytetään niin kuin eriteltäväksi. Tämä on semmoinen lista, mikä aina kannattaa käydä läpi, että löytyykö näitä siitä suunnittelualueen
suunnittelualueelta tai suunnittelualueen välittömästä läheisyydestä, koska ne saattaa sitten vaikuttaa siihen, että keneltä kaikilta pitää kysyä lausunto tai pitääkö sinne hakea jotain lupia. Ja tässä nyt on lista suojelualueet, ne nyt näkyy periaatteessa peruskartalta, mutta ne voi myös vielä korostaa jossain karttapalvelussa Natura-alueet, siellä niillä alueilla saatetaan edellyttää Natura-arviota, että miten se kosteikko vaikuttaa sen alueen luontoarvoihin. Museoviraston aineisto se löytyy ihan pisteinä ja aluerajauksina, että jos siellä on vaikka jotain tervahautoja tai muinaisia pihapiirejä, niin ne löytyy tuolta. Salaajakartta on semmoinen, mikä on hyvä, jos on peltokohde, niin on hyvä kysyä maanomistajalta, tai jos hänellä ei ole, niin salaajakeskukselta aika hyvin löytyy noita, ja se ei maksa kuin se 30, mitä salaajakartan tietopyyntö maksaa, niin sieltä saa sitten niin tietää, että onko siellä poistettavia salaojia sillä pellolla. Nyt kun on kiinteistövaihdoksia tullut, sukupolvenvaihdoksia, niin voi hyvin olla, että edellinenkään maanomistaja ei ole tietoinen, että missä on salaojia. Ja sitten jos padon ali menee salaoja, niin vesi ei pysy kosteikolla. Kaavoitus on semmoinen, mikä pitää selvittää sitten kunnan sivuilta, että onko sinne nyt sitten jostain syystä tulossa kaavamuutoksia, onko siellä niin kuin vireillä esimerkiksi vaikka tuulivoimaa tai jotain muuta, mikä saattaisi vaikuttaa siihen kosteikon tekemiseen. Tyypillisesti kosteikon paikat on niin kuin maa- ja metsätalousvaltaisia alueita, niin sinänsä niin kuin se kaavamerkintä ei rajaa tätä kosteikon rakentamista, mutta sitten jos siihen kosteikon paikalle ollaan kaavoittamassa vaikka uutta asuinaluetta, niin se voi olla este kosteikon rakentamiselle. Kaapelitiedustelu on semmoinen, mikä on hyvä tehdä hyvissä ajoin. Sen voi tehdä NS-suunnittelijan roolissa, jolloin se maksaa joitakin euroja, mutta silloin saa tiedon siitä, että onko siellä kunnallistekniikkaa, onko siellä sähkökaapeleita, onko siellä tietoliikennekaapeleita, ja niitä on toisinaan vedetty todella erikoisista paikoista. Meillä on ollut semmoisia kohteita, missä ollaan oltu ihan varma, että ei tästä niin kuin kukaan järjellinen vedä yhtään kaapelia minnekään, mutta aina kun kaivellaan jonnekin, niin tehkää kaapelitiedustelu ajoissa. Laji.fi taas on lajitietokeskuksen palvelu, josta voi katsoa, että onko siellä havaintoja esimerkiksi vaikka viitasammakoista tai muista direktiivilajeista. Jos siellä ei ole, niin sitten voidaan suunnitelmaan kirjata, että ei ole tiedossa, että olisi havaintoja tämmöisistä. Viitasammakoita voi käydä kuuntelemassa, mä palaan niihinkin hetken päästä. Mutta sitten ELY-keskuksen lausunnossa paljastuu, jos siellä on semmoisia lajeja, minkä esiintymisalueita ei ole julkisissa tietokannoissa, että niitä nyt ei voi tietenkään tietää etukäteen. Mutta toi on hyvä tsekata aina. Perkausyhtiöt, jos siellä on jotain ojitushankkeita ollut, niin jos me ollaan joku oja patoamassa, niin hyvä tsekata, että onko siinä ojitusyhtiö, onko se järjestäytynyt ojitusyhtiö, niiltä pitää kysyä lupa. Maaperäkartta löytyy GTK:lta, ja sitten nuo happamat, sulfaattimaat ja mustaliuske on semmoisia, että ne vaatii sitten varautumisohjeet niiden esiintymiselle, jos niitä on karttapalvelussa havaittu, niin joo, ja tuo on hyvä kommentti, että ne perkausyhtiöt ei ole kaikki, mutta tuolta ELYn karttapalvelusta suuren osan löytää, ja sitten jos ei ole tiedossa ojitusyhteisöä, niin se voi kysäistä vielä ELY-keskukselta lausuntopyynnön yhteydessä, että että tämä on semmoinen sen kokoinen kanava tässä, että on epäilys, että tämä on ojitusyhteisön kaivama, niin sieltä saattaa saada tiedon, että onko siellä ojitusyhteisö, ja sitten se on ELY-keskuksen tehtävä herättää se ojitusyhteisö ja saattaa sinne kokous, jolta sitten kysytään lupa.
Niin, happamat sulfaattimaat ja mustaliuske, nämä happamia sulfaattimaita on käytännössä niin kuin rannikolla ja mustaliusketta sitten on semmoisena juovina pitkin Suomea ja käytännössä ne aiheuttaa ympäristöhaittaa, jos ne pääsee hapettumaan siellä kosteikolla, et käytännössä niitä voi läjittää neutraloituna sinne vedenpinnan alapuoleisiin rakenteisiin, se jos esiintymistodennäköisyys on suuri, niin sitten kannattaa vähän miettiä, että onko se fiksuin paikka kosteikolle, ja toinen on että kysyy sitten GTK:lta toimintaohjeita, että miten tässä nyt sitten etenisin. Mutta jos niitä tulee kaivutöiden yhteydessä vastaan, niin kaivutyöt on välittömästi keskeytettävä ja sitten neutraloitava noin sulfaattimaat, koska ne aiheuttaa sitten vesistöille haittaa, jos sieltä pääsee sitä hapanta vettä liikkeelle. No joo, sitten päästiin eteenpäin tässä karttatarkastelussa. Meillä oli tuo korkokartta valmisteltuna, niin siihen voi tässä vaiheessa jo ruveta hahmottelemaan sitä, että no okei, mulla olisi tämmöinen ajatus, että mä saan tuonne noin piirrettyä 70 metriä patoa, että sillähän mä saan tästä näin niin kuin tehtyä kosteikon helposti. Tarvittaessa voi tehdä pari erikin vaihtoehtoa, että tässä nyt sit voisi niin kuin miettiä sitäkin, että okei, no mä en halua tänne 3 metrin patoa, ja kuitenkin haluan koko tämän alueen vesitettyä, että laittaisinko mä tuohon noin sitten välipadon, ja silloin tänne tulisi niin kuin 2 patoa ja 2 eri tasoon noin vedenpinnat. Ja sitten näitä voi esitellä maastokatselmuksella maanomistajalle tai muille paikallisille toimijoille. Ja tässä niin kuin ne kysymykset on, että mihin laitetaan pato, mistä otetaan patomateriaalit, tai tarviiko sinne kaivaa joku syvänne, alivirtausuoma, tarvitaanko jonnekin oja silleen, että sillä pystytään ohjaamaan sitten vesi tänne kosteikolle, tarviiko tien suojaksi tehdä jotain ratkaisuja tai tämmöisiä. Että näitä niin kuin voi tässä vaiheessa jo vähän ajatella valmiiksi, että sitten kun menee maastoon, niin ei ole vaan silleen palloilemassa siellä, että mikäs paikka tämä on, vaan sitten esittää jotain konkreettista sille kosteikon tai niin kuin maanomistajalle. Sitten voi tässä kohtaa jo, jos on hyvä idea siitä, että mitä niin kuin ehdottaa sinne maanomistajalle, niin voi tässä kohtaa kysyä ennakkoa vähän elyltä, että hei, että mulla on tämmöinen niin kuin kosteikkosuunnittelussa, että on vähän puhuttu sitä, että tehtäisiin tähän tämän kokoinen kosteikko, jossa vesialue on tämmöinen, että ELY-keskukselta voi kysyä ihan silleen niin kuin avoimesti, että onko niillä mitään reunaehtoja, että mitä voi olla. Puhelimitse tai sähköpostitse, että onko siellä jotain semmoista, mitä ei ole itse hoksannut, mutta huomiona, että älkää vielä tässä kohtaa tehkö varsinaista lausuntopyyntöä, koska se suunnitelma todennäköisesti muuttuu sitten sen suunnittelun edetessä ja maastokatselmuksen kohdalla. Kun kysyy ELY-keskukselta, niin on riittävän selkeä siinä, että tämä ei ole varsinainen lausuntopyyntö, vaan tämä on niin kuin ennakkotiedustelu. Se sitten riippuu käsittelijästä, että miten se ottaa tämän tulkinnan, että me ollaan joskus saatu myös ihan niin kuin varsinaisia lausuntoja tämmöisiin ennakkotiedusteluihin, kun on kysytty, että onko tämä niin kuin, miten tiukasti tai miten todennäköisesti tämä on vesilain mukaisen luvan vaativa toimenpide, niin sieltä on tullut sitten varsinainen lausunto, joka sitten vähän rajaa sitä toimintakehystä, missä sitten voidaan suunnitella siitä eteenpäin, ellei sitten pyydä täysin uutta lausuntoa, mutta se on sitten sen vähän murhe. No joo, onko tähän mennessä tullut uusia kysymyksiä?